kilistää. No niin, sitten ihan tommonen pieni opetusvideo niinkin vitun yksinkertaisesta aiheesta kuin kaminan lämmitys. Meillä on semmoista pikku hässäkkää tällä leirillä, kun meillä on 2 telttaa, 1 kipinä Mikko. Ja nää saatanan kuljun runkkarit ei osaa lämmittää meidän kaminaa. Ne tulee sinne telttaan, ne vittu, ne tekee tätä, ne kilistää. Teillä on varmaan tuttu tää ääni yöllä. Tähän herää vittu kaikki! Koko vitun teltta herää tähän kilinää. Ei me ollaan kuljusta, ei me osata vittu mitään. Vitun timanttiliiga saatana. Sitten ne tulee, ja kattoo. Oi vittu, meillä on liekit on ihan vähissä. Ei mitään, lyödään sinne 2 ihan vitu isoa morkulaa. Sitten iskataan ne morkulat sinne pönttöön, noin. Laitetaan morkulat pönttöön. Ja sitten tosta vähän pikkuputa. Oi. Meillä on ne morkulat pöntössä. Sen jälkeen isketään tosta vähän tikkua avuksi. Isketään se kansi kiinni. Ei sitä voi näin hiljaa ottaa. Pitää laittaa se poliiseen vittu koko voimalla siihen kaminan kylkeen. Noin, tolla lailla. Sitten vielä vähän herätys. Noi, jumalauta. Ja sit kun on niin saatanan laiskoja, niin sieltä tullaan. Mennään sorkkimaan näitä ilmaottola-aukkoja. Voi vittu mä sano, laitetaan pienelle. Ei, laitetaan suoraan vittu kokonaan kiinni, niin ei tarvittaa 40 minuuttia tulla tänne telttaan. Antaa jätkien palella vittu täällä. No niin. Ei mua hajota. Ei vittu ei yhtään. Mä oon niin vitun kyllästynyt tähän.